Tämän jakson sisältö on lyhyt ja ytimekäs. Ei kannata helposta asiasta tehdä monimutkaista. Eli tässä jaksossa katsotaan tarkemmin kuntosaliliharjoittelun eri menetelmiä. Eli paikkaharjoittelua, kiertoharjoittelua, PHA-harjoittelua ja aerobista yhdistelmäharjoittelua. Paikkaharjoittelu on näistä ylivoimaisesti yleisin ja käytetyin, eli mennään siihen ensimmäiseen laitteeseen tai ensimmäiseen liikkeeseen, tehdään sarjat ja sitten siirrytään seuraavaan. Ja paikkaharjoittelu on semmoinen, että se soveltuu kaikkiin voimaportaisiin eli kaikkiin tavoitteisiin erittäin hyvin. Joskus jos haluaa vähän vaihtelua siihen treeniin, niin sit voi kokeilla näitä kiertoharjoittelun eri variaatioita, mutta niissä kannattaa muistaa, että ne soveltuu oikeastaan lihaskestävyys- ja voimakestävyysportaille. Eli silloin kun sulla on tavoitteena polttaa rasvaa tai parantaa sitä yleiskuntoa ja peruskuntoa, niin treenaat lihaskestävyys- ja voimakestävyysportailla, niin silloin voi noita eri kiertoharjoittelun menetelmiä kokeilla. Lukasen läpi jakson sisältö. Se ei ole kovin pitkä, mutta siellä on esimerkit kaikista eri kuntosaliharjoittelun menetelmistä. Näet siitä, että miten niitä voi toteuttaa, jos semmoisia haluat kokeilla.